Moi, mun nimi on Saara ja tervetuloa opiskelemaan matikkaa tänne kanavalle. Tänään me harjoitellaan alennusmyyntilaskuja. Eli opitaan laskemaan tuotteille uusi hinta, jos ne on alennuksessa, tai sitten jos niiden hintaa korotetaan tietyn prosenttimäärän verran. Eli ikään kuin alennuslaskuja ja korotuslaskuja. Ja käydään läpi yhteensä 4 esimerkkiä. Ja ensimmäinen esimerkki on kuulokkeiden hinta. Alkuperäinen hinta 179 € ja ne on 10% alennuksessa. No, nythän tuo 179 € vastaa ikään kuin 100% hintaa. Ja nyt jos ne on 10% alennuksessa, niin sehän tarkoittaa sitä, että me maksetaan niistä kuulokkeista vain 90% tuosta alkuperäisestä hinnasta. Ja 90% vastaa desimaaliluku 0,90. Jos me halutaan laskea semmoinen lasku, että kuinka monta euroa 90% on jostakin luvusta, niin me tuolla prosenttikertoimella eli desimaaliluvulla kerrotaan se alkuperäinen hinta. Eli jos tuote on alennuksessa 10%, me voidaan alkuperäinen hinta kertoa prosenttikertoimena 0,9, koska me maksetaan niistä kuulokkeista 90% alkuperäisestä hinnasta. Eli 0,90 kertaa 179 €. Me ikään kuin ykkösestä vähennetään 0,1, joka on 0,90. Ikään kuin 100% miinus 10% on 90% ja 90% on desimaalilukuna eli prosenttikertoimena 0,90. Sillä me kerrotaan alkuperäinen hinta ja saadaan vastaukseksi 161,10 €. Se on nyt näiden kuulokkeiden uusi alennettu hinta. No, sä saat koittaa laskea tämän tehtävän itse. Laita pauselle ja tee tämä tehtävä ensin itse. No sit katsotaan yhdessä. Hupparin alkuperäinen hinta on 27 € ja se on 35% alennuksessa. Tarkoittaa sitä, että me maksetaan tuosta täydestä hinnasta 65%. Muutetaan 65% prosenttikertoimeksi jakamalla 100, eli 0,65. Ja 0,65 kerrotaan tuo alkuperäinen hinta 27. Laskimesta saadaan 17,55 €. Mahtavaa, jos sait tämän. No, otetaan sitten semmoinen esimerkki, jossa meillä tuotteen hintaa korotetaan tietyn prosenttiluvun verran. Meillä on nyt koiran alkuperäinen hinta 950 € ja hintaa korotetaan 13%. Nythän, kun meillä hintaa korotetaan, me tullaan maksamaan tuo alkuperäinen hinta ja sen päälle vielä jotakin lisää. Elikkä mehän maksetaan sitten ikään kuin 100% hinnasta plus 13%. Ja tämä 113% on prosenttikertoimena 1,13. Eli jos hintaa korotetaan 13%, voidaan alkuperäinen hinta kertoa prosenttikertoimella 1,13, koska me maksetaan tuosta koiran alkuperäisestä hinnasta 113 €. Alkuperäinen hinta 100% ja siihen päälle vielä 13%. Ja tästä kertolaskusta saadaan 1073,50 €. Eli korotuslaskuissa me ikään kuin ykköseen aina lisätään tuo 13. Tai se
desimaaliluku, joka vastaa tuota tiettyä prosenttimäärää. No, sit saat taas koittaa itse laskea. Eli meikin uusi hinta, kun hintaa korotetaan 5%. Saat laittaa pauselle ja koittaa laskea itse ensin. No niin. Elikkä kun hintaa korotetaan, me tullaan maksamaan täydet 100% hinnasta ja päälle vielä 5%. Nämä prosenttiluvut muutettuna prosenttikertoimiksi eli desimaaliluvuiksi on 1, se on se 100%, ja 0,05, se on se 5%. Saadaan 1,05 kerrottuna 5,9 euroa, pyöristettynä saadaan 6,20 euroa. Toivottavasti sulle oli tästä apua ja opit